Tervetuloa kone- ja metallialan perustutkinnon esittelyvideon pariin. Aloitamme tämän videon pitkällä teoriatunnilla, jonka on huomannut myös mikroautourasta haaveileva oppilaamme Petri Viljamaa. Kone- ja metalliteollisuus on Suomen tärkeimpiä teollisuuden aloja. Valmistuttuaan sinulla on hyvät mahdollisuudet työllistyä, sillä metalliala on teollisuuden suurin työllistäjä. Metalliteollisuusyritysten lisäksi työpaikkoja on tarjolla myös teollisuudessa ja erilaisissa kunnossapitotehtävissä. Ulkomaan kaupassa kone- ja metalliteollisuudella on keskeinen asema, sillä tuotteet menevät usein vientiin ulkomaille. Alan ammatillisia perustaitoja ovat koneiden ja laitteiden toiminnan ja rakenteen tuntemus, koneenpiirustuksen lukutaito, työkalujen hallinta ja NC-tekniikka. Kone- ja metalliala vaatii erilaisten valmistustekniikoiden osaamista, asennus- ja kokoonpanotöiden hallitsemista sekä käyttö- ja kunnossapitotaitoja. Opiskelu sisältää runsaasti käytännön harjoituksia oppilaitoksen ajanmukaisissa tiloissa, joissa koneet ja laitteet vastaavat teollisuuden käytössä olevaa kalustoa. Kone- ja metallialan opiskelijat suuntautuvat joko koneistajiksi tai levyseppä-hitsaajiksi. Koneistaja valmistaa lastuavia työstömääritelmiä käyttäen piirustusten mukaisia laatuvaatimukset täyttäviä kappaleita ja koneen osia. Koneistaja hallitsee perinteiset työstötavat, kuten sorvauksen, jyrsinnän ja hionnan sekä tietokoneohjattujen NC-koneiden ohjelmoinnin ja käytön. Ohjelmoitavat työstökoneet, automaattiset tuotantojärjestelmät ja robotit ovat muuttaneet koneistajan työnkuvaa kevyemmäksi, puhtaammaksi ja turvallisemmaksi. Työtehtävät sopivat sekä tytöille että pojille. Levyseppähitsaajan työ on tullut hitsaustyön automatisoinnin ja ohjelmoitavien levytyökoneiden ansiosta kevyemmäksi ja turvallisemmaksi. Mitäs Lantsu? Meillä on semmonen suunnitelma tossa opinnäytetyöhön. Semmonen mikroauto. Ideahan kuulosti tosi hyvältä. Miten te olette miettinyt tehdä sen, että on kummallakin työjako selvä, että kumpi tekee mitäkin osia? Niin, jos mä tekisin tuolla monitoimisorvilla Ja mä keskuksella. Teillähän näyttää toi työjakokin olevan jo selvänä, että hiihtolomaan olisi sitten aikaa saada moottori valmiiksi. No selvä, me ruvetaan sitten hommiin. Yes. Levyseppä-hitsaajana valmistat metallilevyistä työpiirustusten mukaisia tuotteita käyttämällä erilaisia manuaali- ja tietokoneavusteisia levytyö- ja hitsauslaitteita. Työ on vaativaa, mutta laaja tehtäväkenttä antaa myös paljon mahdollisuuksia.
Levyseppä-hitsaajat työskentelevät teollisuuden konepajoissa sekä teräsrakenteiden asennus- ja hitsaustehtävissä. Opintoihin sisältyy paljon käytännön harjoituksia oppilaitoksen työsaleissa uuden aikaisilla koneilla ja laitteilla. Muun muassa asiakastöitä tehden sekä työssä oppimista alueen erilaisissa metalliyrityksissä. Mennään tonne sivummalle vähän juttelemaan. Joo. Meidän kaikkeen pitäisi tehdä opinnäytetyö ja mulla olisi idea. Mä olisin suunnitellut mikroautoja ja me tarvittais myös sun apua. No mikä ettei. Mitä sitten pitäisi tehdä? Jos sä tekisit kaikki hitsaustyöt ja aloittaisit vaikka rungon. Joo. Oppilaat hakeutuvat yhteishaun kautta suorittamaan kone- ja metallialan perustutkintoa, tutustuvat ensimmäisen opintovuoden aikana sekä koneistaja- että levyseppä-hitsaajan erilaisiin työtehtäviin. Koulutusohjelman valinta tehdään ensimmäisen vuoden aikana. Tässä olisi tää rata, minkä te halusit. Joo, tää on vaan ehkä vähän liian iso. Ai niin joo, se mittasu. Meneekö sulla kuinka kauan, jos sä teet uuden? Ei mene ku sekunti. Tässä olisi tää uutta. No nyt, tää on hyvä. No hyvä. Mä menen nyt tekemään vielä sen rungon.